Hornan tuuttiin ja ykkösellä purkkiin. Nyt tässä on Tuomo käynyt ihan näköjään parturissa sonnustautumassa tähän reissuun. Joo, aivan sitä varten. Joo. Mikä on fiilis? No onneksi ei paista aurinko. Joo, maks 40 kilometriä. Kauanko menee Tuomo oma arvion mukaan, että tiedät, että missä oot? Sehän on päivän tehtävä. 2 tuntia. 2 tuntia. No niin, lähdetäänpä siitä. Mukavaa seurantaa väelle. Hornan tuutti ja ykkösellä purkki. Tämmönen on maisema, mihin Tuomo aukaisi ehkä vartin päästä silmät. Ja tässä on tämä meidän asiakas. Mitäpä sanoo Tuomo? Ja mä sanoisin, että mulla on ikä jo yli 70 ja minä luulen, että tämä on semmoinen konsepti, että vie vanhuus ulos. Olisi menty Nivalan torille ja syöty sieltä jäätelötuutit ja tultu takaisin, mutta ei tämä taida ihan semmoista olla. Pikkusen meni sen ulkopuolelle. Joo. Pakko ottaa nyt vastuuta siitä. Että... Mutta sanoa, sä itse tykkäät arvuutella, niin kysytään nyt, että mihin suuntaan on nokka ja missä läänissä ja kaupungissa tai kunnassa ollaan? Mä jossakin vaiheessa olin olevina kartalla, että niin olisi menty Jokikylällä sen 60 Jokikylän koulun kohdalla sen 60 kilometrin rajoitukseen ohi, mutta sitten tuli vasemmalle kääntyminen ja sitten näitä nyppylöitä, niin ei se sitten pitänytkään paikkaa. Ei me ollut siellä päinkään varmaan. Mä viimeksi sitä kannusta veikkaisin, niin mä veikkasin, että me ollaan jossakin siellä kannuksen Toholammin suunnalla ehkä. Haapajärvellä ei varmaan olla, kun on tietää, että mä tunnen Haapajärviä vähän paremmin kuin muita pitäjiä. Eikä kannus Toholampi akselilta lähettää liikkeelle. Niin, siellä voitaisiin olla. Joo, no sehän ei ole sitten muuta kuin toimittaa Mutta vaan. lähtiä vaan kotiin. Niin, kyllä. Mutta mukavaa seikkailupäivää ja No niin. taas saat ehkä nauraa tälle, mitä silmien edessä on ja sitten myös sille, että missä olit, mutta se selviää myöhemmin tänään tai lähipäivien aikana. No niin, eiköhän me tämän päivän aikana kotiin tulla. No niin. Tosiaan tavoitteena, että 2 tunnissa, mutta voi olla, että ei ole. No niin, selvä homma. No niin. Hornan tuuttia vaan kaikille. Kello rupeaa olemaan 10 ja on tällainen paikka nyt. Siinä on tämmöinen pieni joki tai iso puro. Tuonne suuntaan minä en kyllä lähde, koska tuon yli me ei tultu. Eli kyllä se on lähettävä tuohon suuntaan, mutta en tiedä, onko se itä vai etelä vai pohjoinen vai länsi. Mutta sinne suuntaan lähettävä ja katsottavaa, mitä sieltä tulee vastaan. Niin, kello on 9:55 ja puron vartta käveli 150 metriä, niin tulee tämmöinen jonkunnäköinen ura. Näyttäisi puron vartta jatkuvan tuonne päin ja saatan lähteä tuonne vasemmalle. Katsotaanpa mitä sieltä tulee vastaan. Kello on 10:10 ja näyttäisi niin kuin tuossa mudassa olisi Salomonin Speedcrossin jäljet. No voisi olla minun jäljet, että olisiko me tästä polkua kuitenkin tultu. Kyllä mä tosiaan jatkan sitä samaa suuntaa tuonne päin. Siellä voisi olla jopa tie. Kello on 10:20 ja on tätä puron vartta seurannut. Puro on tuolla vasemmalla jonkun matkan päässä. Tämmöistä tasasta metsää. Aurinkoa ei näy missään. En yhtään tiedä, että mihin ilmansuuntaan on menossa, mutta kyllä tässä jonkunnäköistä pientä polkua on. On kyllä mielenkiintoista ja mukavaa olla täällä luonnossa. Kello on 10:24 ja tuolta suunnalta tulin ja puro on tuolla jossakin vasemmalla puolella ja tässä on tämmöinen kohtuullisen tuore aukko. Sehän Hornan tuutin seuraajat tietää, että mitä se tarkoittaa. Kello on 10:37 ja on kuljettu 1,6 kilometriä ja on samassa paikassa, missä edellinen video. Tämä aukko tuli vastaan ja kävin koko aukon kiertämässä ja katsomassa, että mistä siellä on se ulospääsytie. Niin
Tämähän on tuossa, mihinkä minä tulin, mutta en hoksannut sitä ensimmäisellä kerralla. No niin, sokea. Mikä sokea? Kello on 11.04 ja kuljettu 3,75 kilometriä ja tulee taas tämmönen risteys, jossa pääkulkusuunta on tuonne oikea, eli sinne meinaan lähteä ja tuossa lukee joku kyltti. Ei kyllä sano yhtään mitään. No, oikealle kuitenkin jatketaan. 6 kilometriä ja reilusti kuljettu ja kello on 11.32 ja tuossa lähti parkista henkilöauto, pakettiauto, mutta enpä ehtinyt kyytiin. Enkä olisi kyllä mennyt, vaikka olisi ehtinyt. Eikä vieläkään mitään hajua, että mihinkä ilmansuuntaan ollaan menossa ja missä päin ollaan. Kello 11.44 ja kuljettu 7,12 kilometriä ja tulee taas T-risteys ja tuonne näyttää oikealle menevän tuo pääliikennesuunta ja Hautakankaan tie. Ei kyllä sano tuokaan yhtään mitään, mutta tuonne lähdetään päkittämään ja kohta pidetään pikkuinen ruokatauko. Kello on 12 ja kuljettu 8,5 kilometriä ja tullaan selvästi tämmöiselle kylätielle. Ja täällä on taas kylttejäkin. Aarrekankaan tie ja yhteismetsä. No ei nuokaan sano kyllä yhtään mitään, mutta Nivalassa ainakaan en tiedä yhtään yhteismetsää, että ei me vielä Nivalassa olla liki vainkaan. Tästä pitäisi nyt miettiä kumpaan suuntaan lähen. Tietysti kylätie on semmoinen, että se johtaa johonkin paikkaan, lähti kumpaan suuntaan tahansa, mutta mä tajan valita nyt vasemman ja pian tuossa nyt löyää sopivan kiven tai puun, niin pian nyt sen ruokatauon, mutta ei se levinnyt 2 tunnissa niin kuin lähtiessä ennustin. Homma jatkuu. Kello on 12.30 ja kuljettu 9,7 kilometriä ja tulee ensimmäinen pelto ja siellä näyttää olevan joku rakennuskin. Tullaan johonkin kylään pahaseen. Katsotaanpa mikähän sieltä tulee, saisiko siitä mitään vinkkiä. Tässä on 10 kilometriä kuljettu ja tuossa on Kerolan viitta. 275, eli tässä on 2,75 kilometriä. Tulee todennäköisesti pikitie siellä. Kerola. En tiedä. Voisi olla jopa joku Kaustinen. No, katsotaan. Kello on 13.05 ja kuljettu 12,5 kilometriä ja tämän näköistä maanviljelysseutua. Tässä on pienempää ja isompaa tilaa. Ja tuossa nyt kohta näkyy sinivalkoinen viitta tuolla, että todennäköisesti tuosta parisämmersin päästä selviää, missä pitäjässä ollaan, mutta en tiedä selviääkö sijainti ihan tarkasti vielä, mutta edelleen veikkaan, että jossakin Toholammin Kaustisen seudulla. Täällä on vähän sen tyyppistä maisemaa, mutta katsotaanpa tuossa ihan kohta uudestaan. Kello on 13.10 ja 12,74 kuljettu ja mä tulin tuolta Myllykoskelta ja vähän se nyt vaan sinne Toholampiin kuitenkin vetää, niin kuin mä vähän tuossa epäilin, mutta sinne päin pitää lähteä. Mä en ole varma, että onko mä sitä tietä ajanut milloinkaan. Joskus naapurin kanssa ajeltiin tällä Sykäreisiin suunnalla moottoripyörillä, mutta että olisikohan tämä sama tie. Mutta mäpä lähdin tuonne Toholammiin suuntaan, ei tässä ole 9 kilometriä. Olisiko hetki aikaa puhua Hornan tuutista? No niin, täällä seikkailija. Mukava harrastus.
Joo, 4 tuntia ja 6 minuuttia siteiden aukaisusta ja paljonko oudolta, niin nyt Joo, no mulla tulee nyt 4 tuntia täyteen ja 17,4 kilometriä. joo, Ihan huikone mukava lenkki. seikkailu. Voitko suositella näin, kun puhut tästä vanhusulosteemasta, niin ihan kaiken ikäisille No tätä? kyllä, se näköjään tämäkin ikäinen voi vielä lähteä. Ja, Kyllä, ja miksei nuoremmat Joo. ja vanhemmatkin. kyllä. Eihän tämä on kevyttä Oo. PK-lenkkiä. Joo, ja sitten jos lapsia vie, niin pienempää ympäristöä. Ja Niin, joo. vaikka narua pitkin saa tulla pois metästä. Ja vähän niin kuin siimarisuunnistuksessa. Niin, kyllä. Joo. Mutta ei muuta kuin nyt palautumaan. Ja Joo, ja ihan, se on aina mukavi hetki se, kun lähtee liikkeelle, eikä tavallaan se mehtäosuus siellä ennen kuin tulee tielle, niin mutta kun täällä ei oikeastaan pysty kovin pitkään olemaan metässä, kun täällä on niin paljon tietä. se tahtoo olla oikeastaan hyvinkin paljon. Sitten pitää mennä tuonne kauemmas, että Niin, kyllä. löytää. Mutta jatketaanpa spekulaatiota. No niin.